Tuot lähtee tuolta kaukaitakin jo samalta. Nyt levis katsotaan. Kyllä tulee takaisin. No. Eikä silti varmaan kuin puolet ilmassa. Se on parempi, kun lähtisi tästä menisi tästä yli, niin siinä voisi olla aikamoinen ilotulitys sontaan niskassa. Lähtötyylikin keventää tankkia. Mutta yllättävän vähän on sitten paskoa. Ilmassa. Niin, tossakin oli yhteen pari päivää sitten, niin ne suoraan yli. Ei siinä ropis. Mäkin pelkäsin, että tulee vähän enemmän. Kirjattu. Niitä on aina pariskunta ja yksi tai kaksi poikasta. Niin mistä ne sitten toisensa löytää, kun lähtee sitten kuitenkin yhdessä parissa? Niin turkiaura. Niin.